Jos arkesi tuntuu tylsältä, voit piristää sitä rakentamalla savupassan. Savupassan valmistamiseen tarvitaan passokitaran vahvistin, ämpäri, silikoonia, veitsiä, savukone ja mittanauha. Varmista, että ämpärin reunat yltävät kaiuttimen yli. Ensiksi ämpärin pohjaan leikataan reikä. Mittaa ämpärin pohjaan keskikohta sekä ympyrä, jonka halkaisija on kolmanneksen ämpärin pohjasta. Useimmissa ämpäreissä pohjassa on valmiiksi rengas, jonka mukaan voit leikata reiän. Aloita leikkaaminen kevyellä viilolla. Sen jälkeen painele mattoveitsellä varovasti viilon mukaisesti. Älä sahaa, sillä muovi lohkeaa helposti. Seuraavaksi ämpäri kiinnitetään kaiuttimeen. Irrota eristeet kaiuttimen ympäriltä. Tämä tapahtuu helpoiten käsin. Pursata ikkunasilikoni huolellisesti tiivisteen päälle, tuki myös ruuvikuopat. Aseta ämpäri tukevasti silikoonin päälle. Anna silikoonin kuivua 5 tuntia. Nyt silikooni on kosketuskuiva. Käsittele savupassaa hellävaraisesti. Suihkuta savua savukoneella ämpäriin. Tarkista saumat, ettei savu vuoda mistään. Tilkitse vuotokohdat tarvittaessa. Anna silikoonin kuivua yön yli. Nyt savupassa on valmis. Kytke se äänilähteeseen, lisää savu ja ei kun tupruttelemaan. Savupassa toimii parhaiten 30–50 Hz siniaallolla.